Joo, moikka! Tää on tosiaan mun eka vlogi. Ja mä mietin tosi kauan, että mistä helkutista mä teen tän. Kun mä en itse henkilökohtaisesti tykkää, että joku paasaa vartin että elä se ja harrasta sitä ja sitä ja käy sitä koulua ja mua kiinnostaa tämä ja tuo ja tämä. Ei. Siis ei. Joku voi tykätä niistä ja voi pitää niitä hauskoina ja mielenkiintoisina, että saa tietää muista ihmisistä, mut en minä. Katoin tossa noin 2 viikkoa sitten suunnilleen ja Mentalisoukkeen semmosen yhden vlogin, missä se kertoo sen ekoista kerroista, eli My First Time. Ja nyt mä tänään kun mä mietin, että mistä mä voisin kuvata, niin mulla tuli semmonen, että hei, mä voisin tehdä ton. Se olisi semmonen hyvä, että mun ei tarvitse vaan selittää, tai semmoittiin selittää omasta elämästä, eikä voi keksiä tässä näin. Että mä voisin tehdä sen. Ensimmäiset sanat. Ne oli siis kauhean legendaariset pullo, äiti, mamma. Sitten tuli iti, koska isi oli liian vaikea, niin se oli iti. Ensimmäinen paras kaveri. No mä mietin, että kuin pienestä lähtien sä voit ottaa sen parhaan kaverin. Että onko se, minkä sä joskus 7-vuotiaan tenävän kanssa leikit, niin onko se sun paras kaveri silloin. Mut jos katsotaan semmoinen, mun paras kaveri on ehkä Johanna. Ollut siis ensimmäinen, aivan paras kaveri. Tai hyvä ystävä oikeastaan. En mä osaa määrittää oikein. Johanna kumminkin, että se on mun kummisedän ja tädin lapsi. Vanhin niistä, niin sit kun me ollaan käyty tosi pienestä pitäen, se otti tosi usein niillä ja ne on käynyt meillä, niin kai sen voisi sanoa, että se on mun ensimmäinen paras kaveri. Mut jos nyt pitäisi ottaa semmonen ihan tosissaan paras kaveri ensimmäinen, joka ei ole siis mikään semmonen lapsuuden semmonen. Se on Linda, joka on edelleenkin mun paras kaveri. Jos Linda katsot tätä, niin hi! Ensimmäinen lemmikki. Turre on ihan meidän ensimmäinen, että se oli silloin kun mä olin ihan pieni. Ja mä en muista Turressa semmottiin kauhean paljon mitään. Muuta kuin sen yhden semmosen yksi muistikuva mulla on, että siinä oli joku mettästyskausi varmaankin, koska meillä oli noita mettästysmiehiä kahvilla meillä siis. Niin Turra istui siinä pöydän päässä ja katteli semmoinen, että noi syötä sokkia. Niin katteli siinä niin, että noi syö siinä jotain ja sitten istuskeli siinä ja kerjäs. Niin sit mun pappa syötti sille sokeria. Tai muutama sokeripalan. Et se on ainoa mitä muistan Turrassa semmoittiin itse. Ensimmäinen lemmikki, mikä mä voin kyllä sanoa lemmikiksi, oli meidän koira Manta. Se oli kans sekarotunen, aivan ihana lässykkä. Se oli niin söpö ja semmonen Manta oli myös erittäin tyhmä. Ihan oikeesti. Se ei ymmärrä, että jos hän juoksee talvella, niin se ei ehkä pysähdy samalla tavalla kuin kesällä. Et se meni vaikka kuinka kertaa seinään ja puuta päin. Ihan vaan sen takia, että se ei ymmärtänyt, koska se oli niin tyhmä. Ensimmäinen pelko. Morso. Mä en tiedä siis mä pelkäsin morsoa pienen ihan älyttömästi. Et kun kaikki muut lapset on sanottiin että jee, morso tulee telkkarista, niin mä juoksin sohvan taakse piiloon, oli että en halua. Hyi, mä en tiedä, mä kammoksun sitä vieläkin. Hyi, ei, morso, ei. Koskaan, ei. Ensimmäisen luokan opettaja, Mirja. Ja se oli aivan ihan opettaja. Mä en vois toivoa erilaista opettajaa ykkösluokalle. Se oli semmonen kauhean kannustava ja positiivinen. Se oli vielä kauhean musikaalinen. Niin et silloin ykkös- ja kakkosluokalla ja vielä 3. ja 4. Niin meillä oli kauhean musikaalisia tunteja siellä, että jokaisen tuntiin jotenkin sisällytettiin musiikkia. Niin se oli jotenkin niin, en mä tiedä, mä tykkäsin sit ihan hirveästi. En mä osannut kun nokkahuulu soittaa, mutta sen mä osasin hyvin. Et kun muut soitti tyylin pianoa ja kitaraa, niin Anu 7V soitti nokkahuilua. Ensimmäinen, jolle tekstasit tänään. Äiti. Ensimmäinen auto. Leluauto. Ensimmäinen puhelin Nokia 3220. Eli se oli semmonen jännä semmonen
vilkkua semmonen, missä oli ne vilkkuvat niinku silikooni kuoret tai pallot tai mitkä ne on siellä sivulla. Et se oli niin hieno. Ensimmäiset treffit. En ole ollut treffeillä vielä. Valitettavasti. Ensimmäinen poikaystävä. Hei, käykö jääkaappi? Ei, sänky. Käykö sänky? Koska jos sänky käy, niin mä oon ollut koko elikäisessä suhteessa sängyn kanssa. Ensimmäinen suudelma. Voinko mä voisin kertoa tähän joku sellaisen tosi hienon ja romanttisen kohtauksen, missä aurinko laskee ja tyttö ja poika suutelee, mutta mä en voi. Tässä on siis mitään hehkeetä. Olin viime helmikuussa suunnilleen kännissä muiden koululaisten kanssa yhdellä laavulla viettämässä iltaa ja siellä sitten tuli nuoltu tuntemattoman kanssa. Ensimmäinen rakkaus. Suklaa. En mä tiedä. Ehkä ensimmäinen rakkaus oli semmonen lapsellinen ihastus johonkin tyyliin Zac Efroniin, en mä tiedä. Ensimmäinen video YouTubessa. No ensimmäinen oli varmaan toi Merjantallin hevoset. Kyllä. Mä olin silloin kauhean heppahepörä ja kävin ratsastamassa tosiaan Merjantalleilla. Ja tein sitten siitä videon. Se oli kyllä tosi kämäinen. Voitte kuvitella, että... Ensimmäinen ihminen, jonka tilasit YouTubessa. Mä en ole ihan varma ja mä en jaksanut miettiä, että mikä voisi olla, mutta varmaan joku Merjantallilla oleva toinen henkilö, joka teki kans videoita sieltä. Varmaan se. Ensimmäinen iso ostos. Varmaan järjestelmäkamera. Se on varmaan ollut suurin tähän mennessä. Olettaisin, että se mä nyt en ainakaan keksi mitään muuta, mikä olisi suurempi. Ensimmäinen työ. Pidin siis seurakunnan kerhoa. En mä voi sanoa noin pidin siis, ihan kun mä olisin jatkanut jostain. Ensimmäinen työ oli varmaan se, kun mä pidin seurakunnan 4-6-luokkalaisten tyttöjen askartelukerhoa. Se oli ihan älyttömän kiva kyllä. Mä tykkäsin tosi paljon siitä, että mä tykkään olla lasten kanssa ja mä oon luontevasti niiden kanssa. Joo, mulla loppui muistikortista tilaa yhtäkkiä. Vaikka mä olin mukamas poistanut siitä tietoja, tai koko muistikortin tyhjäksi, niin enpä sitten ollutkaan. Niin mä jäin siihen, että mä olen ollut seurakunnassa isosleireillä, ripareilla ja tyttöleireillä isosena. Ja myös nestorina, eli siis vanhempana isosena, eli enemmän kouluttautuneena isosena, sanotaan näin. Ensimmäinen kerta ulkomailla. Mä en ole koskaan ikinä ollut ulkomailla. En siis koskaan. Olen ollut vaan Ruotsin laivalla ja silloinkaan mä en ole ollut käynyt maissa. Ei sitä oikein mun mielestä voi sanoa, että on ollut ulkomailla, kun on istunut siellä saakelin paatissa semmoista ja pällistellyt sitä merta. Ei. On käynyt vaan Ahvenanmaalla, mutta se nyt on valitettavasti Suomeen, niin en voi sanoa, että mä oon käynyt ulkomailla. Se oli nyt tässä näin, tää osio. Niin mä ajattelin, että mä voisin tähän loppuun kertoa vähän itsestäni. Et jos sua ei yhtään kiinnosta tämmöset löpinät, missä ihmiset kertoo itsestään ja silleen, niin sit se olisi vaikka lopettaa katsomisen, niin ei sit tuu huono päivä. Ei oo kiva, jos tulee huono päivä joku sen takia. Tosiaan, mä olen Aassi. Ja en sano omaa nimeäni vielä. Jänskättää niin paljon, ettei voi sanoa. Mutta mua voi tosiaan vaan sanoa Aassiksi. Ja tää mun käyttäjänimi on vanha, tosi vanha. No, se ei oo kyllä niin vanha kuin mun toisen YouTube-käyttäjätilin nimi, mutta on kumminkin vanha, että käytän sitä monessa paikkaa. Ja mä olen 17-vuotias. Ja mä täytän maaliskuussa 18 vuotta. Eli mulla on semmonen puolisen vuotta alle, että olen täysi-ikäinen. Tosiaan, tää kanava on mun kakkostili periaatteessa, että tälle tulee kaikki vlogit ja sun muut. Että mun toinen kanava pysyy sitten kun semmosena mitä mä voin sanoa, ei niin virallisena kanavana, jos nyt noin voi sanoa. Kun tykkään tehdä videoita, niin sinne tulee kaikki mitä mä oon sarjoista tehnyt, eli sarjoista semmosia
videoita, että ne menee sinne ja mä pidän tästä ainoastaan tämmöisenä vlogikanavana. Mun harrastuksen kuuluu jousiammunta, ratsastus, satunnainen sellainen tosin, ja videoiden tekeminen ja valokuvaus. Jousiammunnan mä olen nyt aloittanut, niin kuin, että mä oon ollut nyt vasta niin pari kuukautta, en edes pari kuukautta, tai ehkä just pari kuukautta. Et se on tosi mukavaa ja mulla on mustelma suunnilleen tässä kohtaa, koska se jousen kieli tai se, niin se osui 6 kertaa samaan kohtaan, niin sit siihen syntyy aika kivan näköinen mustelma. Mä en nyt sitä näytä, koska se nyt ei enää näy yhtikäs mihinkään, koska se on jo häviämässä. Valokuvausta mä oon harrastanut aina, ikuisesti, aamen. Investoin tosiaan itteeni tuolla Canon EOS 550D järkkärillä ja olen ihan tyytyväinen, että olen päässyt kehittymään omasta mielestäni. Ratsastusta olen harrastanut sen 7 vai 8 vuotta, mä en tiedä, mä en pysy laskuissa. Mut nyt kun mä menin tonne kouluun, missä mä nyt olen, Amiksessa siis, niin se on jotenkin jäänyt, koska siellä ei ole tallia lähellä, mutta siellä on kyllä koululla on kyllä hevosia, mutta ei niillä tule ratsastettua shottia niin usein kumminkaan. Videoiden käsittelyä mä oon kyllä tehnyt kans aina, mutta se on nyt tässä 2 vuoden aikana se on niinku muuttunut semmoiseksi niinku tosissaan niinku semmoiseksi niinku harrastukseksi. Et oikeastaan aina kun jos mä koneen, niin mä teen jotain videoihin liittyvää. Mä opiskelen ammattiopisto Liviassa ja olen siellä luen itseäni eläintenhoitajaksi. Et sen tutkinnon koko nimi on maatalousalan perustutkinto, eläintenhoitajan koulutusohjelma. Toi on ehkä maailman kamalin nimi kirjoittaa mihinkään Kela-lappuun, koska se ei yksinkertaisesti mahdu yhtikäs mihinkään riville. Tosiaan mä sanoin, että mä en oo matkustanut eläissäni yhtikäs minnekään. Niin mulla olisi nyt tarkoitus lähteä tässä kesälomalla, tai kesällä, niin Britteihin työssäoppimaan, että mennään yhden mun kaverin kanssa tonne eläintarhaan ja siellä olisi sitten tarkoitus olla 4-8 viikkoa ja näyttää vähän millainen tämmönen suomalainen piiloblondi toimii. Mä olen tosi kauan halunnut matkustaa Japaniin ja mä nyt toivon, että se 5 vuoden sisällä että se toteutuisi. Että se olisi semmonen niin kuin haamuraja sille. Tää eka vlogi alkaa olla tässä nytten. Et mä oon nyt kertonut semmotten niinku itestäni ihan mun mielestä tarpeeksi ja jos haluatte tietää lisää, niin kysykää. Mulla on yksi kysymys teille muille vloggaajille. Miten te pystytte tekemään tätä luontevasti? Höpötte jollekin kameraan semmotti niinku ihan kuin elämää kertoisitte. Siis mulla on tosiaan siis niinku, mä olen niinku kirjoittanut siis niinku tässä on lähinnä ne kysymykset. Mitä mun pitää sanoa? Mut silti mulla tulee semmonen mitä mä sanon? Mitä te pystytte? Eikö se nyt tyhmä olo, kun puhutte vaan kameralle sanottiin? No, kumminkin. Jos mä tästä nyt innostun, niin tulee ehkä useampiakin vlogeja. Mä en tiedä. Täytyy katsoa, että jos mä keksin jotain hyviä aiheita, koska mä en tykkää vaan höpöttää tyhjästä jotain siis niinku, että kaunis sää, linnut lentää ja oravat hyppii poissa. En mä tommosista niinku, et mä haluan, että niissä vlogeissa on oikeesti joku idea. Aassi lopettaa nyt tältä herää. Nähdään!